Morjessos, Kanalia Gaming täällä. Tää on mun eka video. Tänne kanavalle tulee siis kaikista eniten pääsääntöisesti PTD Battlesia, joten eiköhän mennä pelaamaan. Card Battles tuli tuossa päivityksessä, niin mennään kattoo sitä. Lead Dungeon. Päästiin aika nopea pelaa. Tää on ihan surkea kenttä. No hyvä, että skippas. Tää on vielä surkeampi. Skipataan nyt tääkin sit. No niin, nyt joku hyvä kenttä. No. Nee. Ei tää mikään paras on, mutta kyllä tää kelpaa. No mitä? Vastustaja lähti heti kättelys. No niin, hyvä, että tuli takas. No silloin vissiin aika surkea netti tällä hetkellä. Silti saatiin rahaa. Nice. Ei kun ei saatu, tai en tiedä. Ei, meni läpi. Menikö? No mitä mun vastustaja mahtaa tehdä? Sillä on vissiin ihan surkea netti tällä hetkellä. Tai sit sillä ei vaan varaa mihinkään tyyppeihin. Eikö se? No niin, nyt se pisti jonkun tyypin. 2 tonnia. Toi ihan ok aloitustyyppi, mutta jos mä rushaan sen, niin se on aika niinku ei hyvä. Jos mä pistän sen vaikka yhtäkkiä 30 valkoista, niin se hävii niinku heti, välittömästi. Mut katsotaan nyt miten se pistää. Mä todennäköisesti rushaan sen näillä seuraavaksi. Mutta nyt kun on 5. roundilla, mistä siellä on ainakin vihreitä. Et mä sais vähän ekoa. Niin, no. Kestää. Nyt me saadaan pistettyä sille toi. Mä voin pistää sille noi tosta. Mustat. Ja me saadaan siltä helttiä pois sit siitä ihan sopivasti. Tai no se jopa ehkä häviää, kun jaa se pisti tommosia jätkä. No, se ei pysty tuhoa kamoja kaikille tiedoksi tällä hetkellä. Et se silleen vähän niinku kusi. Ja nyt se vielä kaikille lisäksi häviää. Joten aika jännä juttu. Ei se näköjään varmaan häviä. Ei se häviä. Se sillä perää heti lisää noita. Ja vähän keltaisiakin. Mikä tässä on tää ranke? Aika iso. Lisäsin vihreitä vielä ton jälkeen. Mut sillä tulee palloja. Todennäköisesti kostaa mopia, mutta ei anneta sen ohjata. Pistetään toinen triple dartsi vaikka tohon. Me saadaan toinen tommonen faster shootingi. Pistään sen nyt. Mä en muista kuinka näitä tähän mahtuu, oliko se 3 vai 2 tähän vesilätäkköön. Mun mielestä se oli kyllä 2. Ei siinä kun näytäkään mahtua. No niin, me voitettiin sen nyt tää meidän vastustaja, koska se ei saa tuhottua millään tyypillä noita. Elikkä aika easy win. Ei kun jaa, se pisti lisää tyyppejä. Tommosen. Se on ihan hyvin tehty. Sanotaan sille, että well done, koska hyvin tehty. Nyt me ainakin voitetaan, jos ei ennen. Tänne en mä tiedä, kattoo nyt. Ei me kyllä varmaan voitet, koska silloin toi joo ei me voit. Pistää sille vaan lisää tyyppejä, tai noita palloja. Kun meidän puolustus on kuitenkin, paitsi meitä pystyt tuohon metallisiin. No säästetään sitä vähän.
johonkin mihin pystyy tuohon metallisiin. Nyt sillä rupeaa olemaan ihan jees joukko. Se ei pistänyt mun vielä yhtään tyyppejä, jota sille ei ole vielä yhtään ekoa. Pistetään tommonen tohon noin. Selkeä pistää sille 60 zebraa. Tai itse asiassa mä pistän sille 60 zebraa, katsotaan mitä se siihen. Jos ei se toimi, niin mä pistän sille noin sabotage-suplananssipallot. Eli 4 kamoregenia. Kamoregen bloonsia. Noin. Nyt sille tulee palloja vaikka muille jakaa. No niin, me saatiin käytettyä siltä. Kuinka se on mahtunut käyttää? Okei, se selvisi niistä. Mahtuuko tohon? Joo, mä vähän ajattelinkin, että ei siellä kyllä mitenkään voi mahtua. Meillä on ekoa aika vähän. Ehkä jopa liiankin vähän. Täytyy tehdä jotain. Sillä on nyt tuommoinen. Selvä. Meidän joukko ei kyllä mitenkään ihan. Mä pistän nääselle, niin se hävii siitä sitten. Se tarvii 4 tonnia massia. Se voi rashat meet sitä ennen. Ja se tarkoittaa yleensä sitä. Ja mä hävitän. Mut katsotaan nyt. Hei, nyt se rashaa meidät. Mitenkö se mahtaa pistää? En tiedä. Mä pistäisin ainakin noin. Se voittaa nekin. Jaa. No, me todennäköisesti hävittiin nyt, mutta tämä meni huonosti. Tai en tiedä, mitä tässä nyt käy. Todennäköisesti kyllä hävittiin tää peli. Joo, GG. Kyllä vielä mahdollisuus voittaa se. Se menee läpi. Mene. Kerkeä vielä. Ei siis kyllä kerkeä. No niin, hävittiin. GG. Hävitty peli oli, joo. Toi pelasi ihan hyvin, mutta se olisi hävinnyt, jos mä oltais pystytty pelaamaan vielä 3 sekuntia. Mutta joo. Tää oli nyt eka video, nähdään ensi video parissa. Mä teen todennäköisesti vielä tänään. Moro!